Toisaalta mä tuolla Motissa, kun tehtiin ohjelmia, aloitettiin sitä projektia tekemään, niin mä sanoin kavereille, että hei, että tämähän on semmoinen juttu, tämä koko meidän projekti, että kaikkihan meille suuttuu ja kaikki meitä rupeaa vihaamaan vähitellen, mutta me saadaan itse päättää aivan rauhassa, että missä järjestyksessä. Ja pahimmillaan se on sitä, että syntyy tosiaan niin kuin vihamiehiä, jotka sitten ovat katkeria hamaan tulevaisuuteen asti. Mutta sitten on hirveän paljon myös sitten tämmöisiä niin kuin peli-ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtää sen tilanteen hirveän hyvin, että okei, tämmöinen asia oli meille kielteinen, negatiivinen, mutta ehkä seuraavalla kerralla sitten niin annanpa vinkin ja katsotaan sitten jotain toista asiaa. Ja näin on mulla esimerkiksi tämmöisiä niin kuin lähteitä paljon, joiden kanssa intressit on mennyt niin kuin ristikkäin aikaisemmin, mutta sitten niin kuin toimitaan niin kuin ammatilliselta pohjalta sitten seuraavalla kierroksella. Ja ne on ihan hienoja. Ei niin kuin mitään semmoisia niin kuin uhkailuja tai muita ennen ohjelmien ulos lähettämistä, niin tulee, monta kertaa on tullut uhkauksia siitä, että jätetään rikosilmoituksia ja asianajotoimistot lähestyy. Yritetään estää sen ohjelman ulostulo, mutta sen jälkeen kun juttu on ajettu ulos ja näin poispäin, ja kun se valitus sille pääjohtajallekaan ei ole auttanut, niin sitten asia niin kuin hiljenee ja rauhoittuu. On mulla ollut noita poliisitutkintoja, siis rikosilmoituksia tehty jutuista varmaan kymmenkunta. Mulla oli tuossa jossakin vaiheessa tuossa Pasilan poliisitalossa on oikein semmoinen vakiokuulustelijakin, jonka kanssa sitten vuosien mittaan totuttiin asioita setvimään. Nämä kuulustelut ei ole sitten yleensä menneet syyttäjää pitemmälle, että sieltä on tullut syyttämättä jättämispäätöksiä. Sieltä, mistä on sitten tullut jotain rikosilmoituksia tai haasteita käräjille, niin ne on yleensä ollut, että se asia on heidän kannaltansa ollut ikävä ja kielteinen, joka on esitetty. Ja he ovat lähtökohtaisesti olleet sitten sitä mieltä, että heitä on heidän edustamansa näkökanta ei ole tarpeeksi päässyt esille tai että sitä kyseistä ohjelmaa ei ole pitänyt tehdä ollenkaan. Tai sitten on jotain tämmöisiä haettu ihan tämmöisiä niin kuin tulkintaan tämmöisiä niin kuin näkemyksiä ja tämmöisiä. Että vahingonkorvauksia on joskus vaadittu, mutta että yleensä ne on tämmöisiä kunnianloukkausasioita. Mutta että niin kuin sanottu, niin onneksi niissä ei ole koskaan tullut sitten kauheasti turpia tai oikeastaan ollenkaan turpia. Että kaikki mikä niin kuin soveltuu esitettäväksi ja on yhteiskunnallisesti tärkeää, niin on esitetty. Ei tämä yhtiö toimi, eikä se voikaan toimia silleen, että joku pomo mielivaltaisesti omien tarkoitusperiensä mukaisesti ryhty sensuroimaan ohjelmia. En oikeastaan olettanut, että tässä pääministeri lähtee asiaa viemään oikeuteen. Siinä on nimittäin, se tilanne olisi muuttunut niin mielenkiintoiseksi, että oikeuteen olisi tietysti pakko ollut kutsua todistajia, jotka valaehtoisesti olisi joutunut todistamaan ja puhumaan totta. Ja siellä olisi ollut sitten, mä olisin heti tiennyt henkilöitä, jotka olisi sinne oikeuteen voinut todistajiksi pyytää. Ja he olisivat puhuneet totta, ja sitä kautta olisi tullut niin paljon ikävää tietoa esille siinä oikeudenkäynnissä. Siis todella niin julmaa tekstiä ja julmaa tavaraa, että sitä ei kenenkään poliitikon housut kestä. Eli ei missään tapauksessa sinne oikeuteen mentäisi. Se olisi niin kuin viimeinen paikka, missä voisi asiaa käsitellä. Mä olisin mielelläni ollut siellä, ainakaan sitten ei olisi jäänyt mitään niin kuin kysymyksiä vastaamatta. Ja niitä kysymyksiä olisi voinut sitten esittää ihan ikään kuin valan velvoittamana.